siellä mekaanikot valmistelevat nyt sitten uusia osia. Siellä taas osuu. On Gerdruu, taitaa olla Gerdruu, joka osuu kyllä. Hän osuu tuohon rengasvalisaan. Nähdään, joutuuko veteraanikuljettaja myöskin tulemaan nyt sitten. Ihmettelen kyllä, että Janik Dalmas ei käynyt, vaikka hän ja siellä Uwe Altsen pyörättää. Ihmettelen, Janik Dalmas ei ole käynyt varikolla. Minun mielestäni hän osuu kyllä tuohon. Aivan näin me totesimme, mutta emme ole tuomareita. Katsotaan kuinka käy. Uwe Altsen.